rakkaus merkitsee? Se on niin valtavan suuri asia. Voi olla rakastunut itseensä, voi olla rakastunut materiaan, voi olla rakastunut rakastumisen tunteeseen, voi olla ihan puhtaasti rakastunut johonkin ihmiseen tai voi olla rakkaudeton. Rapu voisi rakastaa elämää ja toivoa, ettei sitä heitettäisi elävänä kiehuvaan veteen. Intohimoinen rakkaus elämään. Kun me tehtiin Anna Kareenina ja mä olin vasta valmistunut teatterikorkeakoulusta ja mulle annettiin siinä semmoinen neuvo, että yritän löytää joku konkreettinen asia vastanäyttelijästä sen sijaan, että olisi niin kuin jotenkin yleisesti rakastunut, että aah, mä rakastan häntä, mä rakastan. Vaan oikeasti katsoa vaikka silmiin ja miettiä, että kuinka mä rakastan tota sinisen sävyä, mikä sen silmissä on. Ja se oli musta tosi hyvä neuvo, niin kuin, kuinka, ettei siitä tule sellaista niin kuin melodramaattista niin kuin rakkautta vaan että se on todella spesifiä. Tässäpä vasta jotakin. On hieno asia, että ylipäänsä teatterimuseo niin kuin arkistoi olleita näytelmiä, asuja, lavasteita. Se on niin kuin ihan mieletön rikkaus päästä sukeltamaan niihin menneisiin maailmoihin. Ja että on niin kuin tämmöinen spesifi aihe, joka kuitenkin on semmoinen niin kuin valtava aihe, niin se on äärimmäisen mielenkiintoista. Se on musta yleissivistävää niin kuin nähdä, mitä täällä on tehty tässä nyt viimeisen 100 vuoden aikana esimerkiksi.